Varoitus! Seuraava video saattaa sisältää ärsykkeitä, jotka aukaisevat erinäisiä mielihaluja. Katsojaa on varoitettu. Kettu. Ei! Sitos Twilight, kun autat minua. Ei. Lupasin iso McIntoshille syödä mummon ennen lounasta. Autan mielelläni Viltä ja Jack. Onneksi tavoitteena on työaika, koska näistä tulee kovat tavoitteet. Tosiaan! Taitaa olla aika saada syötävää, hyötävää. Mato! Ahaa! Oi Spike, herkullisen näköistä! Spike! Mihin? Kirje prinsessa Celestialta. Prinsessa Celestia on seksikäs My little. En tuntenut mä ennen ystävää. My little pony. Aika hetket on nyt kanssanne nää. Sekallaan Mun sydämen ainen kuulut vaan. kaiken ja Mitä pidetään se taikaa tuo mun elämään. se on My little pony. Sillä ystävyys on taikaa sun ja mun. Suuri vuosijuhla! Hei, 2 lippua! Oi hienoa! En olekaan ollut siellä. Oletko sinä? En, Oletko sinä? en, Oletko sinä? en. Oletko hetero? Sanoinhan jo, että en. Twilight, paista vittu. Antaisin vaikka yhden koipen, jos pääsisin juhlaan. Ai, no sitten hän... Twilight, en tarkoittanut... Tahtoisitko... Puhutteko te suuresta vuosisokasta? Rainbow Dash! Sanoit, et millään ehtinyt auttamaan Sasporjuussa. Mikä sinua piteli? Vakoilu. Sääsket esiintyvät vuosijuhlassa joka ikinen vuosi. Voin ihan nähdä sen. Kaikki katselevat taivaalle silmät naulittuina säikäisiin. Ja sitten siihen lentää Rainbow Dash! Dash! Ja sitten lumoan kaikki siihen syöksyllä. Mitä saa? Tarat. Ja minä haastan sinut kavion vääntöön. Ja voittaja saa saarioisenkin kupisan. Mitä ihmettä? Älä! Liput ovat minun, ja minä päätän kuka sen saa. Se, jolla on paras perse, saa lipun. Eikö niin? Miten valitsen? Applejack vai Rainbow Dash? Voi, aika hyviä perseitä kaikki tosiaan. Mitä arvelet, Spike? Kenellä on paras perse? Ei. Ei. Joten kukaan ei saa lippuja. Selvä. Spike, mitä minä teen? Kaikilla 5 ystävällä on syytä perseessä. Twilight. Spike,
olette päättäneet? Madam? Twilight! Mitä? Twilight, hän tahtoo vain tilauksesi. Hei, Twilight! Voi, näyttää niin hyvältä.